Heukoi. No niin. Tervetuloa seuraamaan Remix-dokumenttia. Aluksi alkuvuodesta Remix koki miehistön vaihdoksen ja ennen kuin Christian Huovinen kiinnitettiin laulajaksi, he äänittivät kappaleen Hetken teon kevyt. On tää hyvä. Laulajaksi he saivat siihen mukaan Janne Hurmeen ja Heidi Mäensivun. Tässä otteita siitä. Oliko se ihan jees? Kyllä vähän huomaa, että sä oot ihan pöydässä. Vähän joutuu vanha mies vielä koetuksilla tänään, että miten se tempo ja koppi pelaa, mut kyllä vaan pettämätön kaveri. Mun mielestä toi toinen on parempi, mutta tää on makuasioita. Mä oon tottunut vetämään niin. pehmeällä. Niin, eikä, joo. Ne on ihan erilaisia. Se on liian tarkka tuo. Mut ne voi olla ihan käyttökelpoisia kyllä molemmat. Niin miksaaja. Oma ääni ei koskaan hyvä. Jokke Pappa on tänään kasannut ensimmäistä kertaa elämässään rumpusettiä. Etutomi hän on laittanut ylös alaisia. Pieni kämmi, mutta menee vanhuuden pikku. Mä menin vähän pyyhkeästää hikeä tosta paksusta kiharasta tukasta ja mulla on tosiaankin täällä tuo paperikreivin toi tilois vähän ja tuo mustaa tämmöstä sideharsotyyppistä ratkaisuja. Mä menin vähän pyyhkiin ja tää mulla on saatana tukka. Me olemme talossa, jossa on leijona. Tulkaa katsomaan leijonaa. Täällä lampujen takana on aito, joskin hieman taistelussa vuosien kartoissa nuhjautunut aito Afrikan liina. Nyt en heti muista latinankielistä nimeä. Tämä on nuori uros. Asian sillä selvä. Seuraavaksi nauhoitamme kitarataiteilija, väittäisin näin, näkemiin. ensin kuvattiin Krisse, sitten vasta minä. Jaksoni on täynnä kiinnostusta matkailuun toisiin kulttuureihin, joita ymmärrät paremmin. Vireä metropoli kiinnostaa. Niin monin kasvoinen. Mites se muutama tunti? Muutama tunti meni jo. Onko mennyt jo? Onhan se mennyt. Enemmän kuin muutama. Onko ilta jo? Nyt on pian Hyvä niin. Niin monin kasvoin ennenkin, sä vierelläni maannut oot. Sun piti laulaa. Älä nyt. Ohjaus, kamera käy.
Melkein kompastu tuo johto. Mut ei lähellä. Ota hidassa kävely. Mun vokki. Miltä nyt tuntuu? Erittäin mukavalta. Onks vielä liikaa? Kertoo kaiken. Eikä kävellä voi laulaa. Toisena käynyt tällä kohtaa. Olla näin. Ei meillä ole mikkiä. No kokeillaan. Aletaan heti laulaa, kun biisi lähtee ja lähde kävelemään sieltä. Niinku, niin katsotaan. menette vaan niinku loppuun asti. Niin. Mä vaan mieleen, että se sen CO-saa syystä. Ei vaan, kun me kävellään täältä näin. Mä juoksen tosta ja Heidi hyppää tosta. Joo. Siis me niinku käännetään tällä niinku. Tässähän käy silleen, että kun Heidi näkee mut, niin se juoksee tänne mun viereen, että Janne. Niin, Janne heitää pihalle. Voi teitä! Pääosassa on... Jes, kuvataan. Riittääkö siinä, jos se nostaa sieltä pöydän päällä ne Joko jo. Joo. Nyt mennään lokakuuhun 2015. Remix käy tässä klipissä, minkä kohta nähdään. Mä en näe näitä. Ne on niin vitun pienellä. Tässä kohtaa Remix käy Kurikassa ja Vaasassa ja sitten Eurassa. Katsotaan mitä siellä tapahtui. Älä viittaa kun painaa sinistä päin naamaa. Hyvää iltaa. Olen Mika ja toimin äänteknisenä tarkkailijana. Kaikki kolme Hyvää päivää. Tänään olisi tarjolla uutta. Mesa Puukie Rectifier Recording Preamp. Kauheen kiva. Niin hiljaa puhuin ja puhuinkin. Sen takia mun on katso, mä Mikalle sanoin, että se ajaa niitä vaihevirheisiä, niitä kitaroita mulle, että sieltä katoo se. Miten saadaan kuutiosta 4? Suorakaide on kutistunut ja katto on madaltunut. Hei, Keikka Kurikan yövuorossa on valmis. Mennään pieneksi hetkeksi meille kotiin nukkumaan, että voidaan 8 aamulla lähteä kohti Vaasaa. Hyvää huomenta. Makoiset 2 tunnin yöunet on nukuttu. Nyt lähdetään Vaasaan. Kerätään kaikki juopot matkalle. Me olemme
Vaasassa opiskelijoiden yksityistilaisuudessa, jossa soitamme tänään tällaista rock'n'roll-musiikkia. Eihän täällä ketään. No voi nyt maatana perkele jumalauta. Niin kauheen ressi tulee, kun sä kameran otit siihen esille nyt. Et meidän nyt itse muistaa, onko vehjettä, että se on tuossa takin taskussa. On se nyt perkele. Voi hitsi. Se ois roudaus ja illaks euraa. Ai ai. Hei, vau! Ihana meininki, hei! Roudataan! Anteeksi, missä päin on Osmatupa? Tänne. Nyt suoraan siitä. Kello on 22:07 paikallista aikaa. Minua suunnattomasti ottaa päähän nämä kaiken maailman jeesustelijat, nämä kitaristit muun muassa. Kuppikuumaa sambaa. Se oli sunnuntai aamu ja roudaushommeloisia. Mä tuun nyt vähän katsomaan kyllä mitä saa. Se on yksin saatana ylös. Meniskö sinne toi... Täällä on mitään väkeviä tai mitään. Joku pikku napsu oli ihan jees. Käy jo. Käy jo. Siinä oli 3 keikkaa yhteen viikonloppuun ja hyvin pojat siitä näytti selvinnevän. Niin kuin minäkin. Nyt käydään kurkistamassa ihan ensimmäiseksi, että nytten sitten pojat lähti seuraavalla viikonlopulla niin käymään Hervannassa ja sitten sieltä menivät Poriin tällaiseen yritysjuhlaan. Ja poikki. Hei, niitä napsuja nyt tosiaan pöytään. Se olisi tänään vuorossa Hervanta ja Hervuut. Meikäläinen tuli tähän... Mikä tää on? Kiikosten ABC:lle ja... Pojat sieltä kohta tulee hakemaan. Nynne sit tuli ja Nynne sit mun haki. Hyvää iltaa, arvon katselijat. Olemme nyt täällä Kärpänen pörrää tuolla. Otetaan kyllä pakkolla kaverilta. Laituko paita päällä? Hervannan Hervuudissa keikan jälkeinen vuorotilanne on rauhallinen. Kaverit nauttivat öljyä. Täällä on veikinkin meininki.
Porissa. Kaaliinin pimpaloilla S-ryhmä meininki. Moro! Nyt mennään autokauppiaille ja muille semmosille soittelemaan vähän musiikkia täällä Porissa ollaan. Talvi on kovin kylmä. Lisää vissyä monille. Lisää vissyä koneeseen, tulee parempia juttuja. Rohkeapa. Muris on vähän. Muris. Se on täytynyt saada se Jyrin kukku siinä nauhalla melkein. Se on nauhalla. Jaa, käy. Ei käy. Aloita. Joo. Aloita. Joo. Sitten lähdetään Mynämäelle. Remixhän on vuonna 2008 käynyt samaisessa baarissa, mutta omistaja ja nimi on vaihdettu. Nykyisin baari kantaa nimeä Bar Vintti ja sieltä pojat matkaavat Poriin yksityistilaisuuteen. Poikki. Saaks tästä jotain rahaa? No ei. Siinä palkalla. Nyt niitä näkäräisiä pöytää. No niin, mä tuon sen. Mitään. Nyt lähdetään Jokisen pihasta kohti Mynämäkeä. Meillä on myös matkaseuraa, Jyri voi teille näyttää siellä. Marikania kuuluu tietenkin tämmösen remix-yhtyeen retki seurueeseen. Mika on hieman sairastellut, niin ajattelimme sitten Mikan kaneja kuljettaa ympäri. Jaahas pliikat, nyt on semmoista menemistä meillä on kolmioita kaikkia tässä. Hyvää päivää, mä oon Eerikki Helmlin. Miksi sä olet täällä? Samasta vaan. Et muuten saa. Terve! Nyt ollaan täällä Mynämäellä ja mulla alkaa pian rumputsekki. Nyt. Meidän oli pakko poistua tänne pihalle, että Jokisen rumpujen soittoa ei jaksa kuunnella kukaan. Olemme nyt uustussa Bar Vintissä täällä yläkattoterassilla, niin kuin näette, täällä on oikein nätin näköistä, tää on hienoa. Ei mua herkällä, koska sillä suklaata. Se on niin hyvä, ettei sanotusti saa. Tää on niin hyvä, että tulee itku silmä. Elämätä hella. Nyt on kamat laiteltu kuosiin ja mennään johonkin majoittuun. Jokinen on kattonut meille jonkun mukavan mökin jostakin. Hieno mesta täällä Mynämäellä, tällainen majatalo. Tosi hyvä. Tosi hieno yöpyy täällä. Vain elämää! Vain elämää, Jyri. Joo, näin on Jyri. Kato, kun mulla on täällä mä oon täällä nyt tullut tänne Hirvaskankaalle ja mä tässä petaan tätä mun pentiä ja mulla on täällä sitten vaatteet täällä mukana kaikki ja täältä löytyy sitten ihan ei muuta kuin tukka päähän ja sitten housut tosta vaaleeta tai tummaa jalkaan, niin tää on sitten tässä. Tervetuloa Hirvensalmeen. Tavarat myydään siinä kunnossa, kun ne ovat myyntihetkellä.
Kaikkia vähän jännittää. Tänään vietetään Teemun päivää ja mä ajattelin lähteä niinkin legendaarisella kuin Pikku Kakkosen posti tai sitten jopa rölli. Päivää. Mikä sitä vaivaa teillä? No, vähän on suihkuheikko. Heikko soikku. Vielä näitä Oraksen näitä hienoja. Näyttää todella hyvä soikku. Tuo näyttää kyllä hyvää. Vai hajontiset iltapala. Katoo. Simon ruumishuoneelta päivä. Päivä. Kuka teillä on halpoja matkoja? Oh. Mä täällä valitsen illan lääkeaineet meille. Jos jollakin olla krapula, ollako jodiavuksi, vaiko täällä olla Elcapilor. Ja kovimmille jatkille meillä on oma ammoniakki. Tää sitten niinku yhdellä tavalla. Vittu, että on kylmä! Oh! Hyi helvetti. Olisit voinut käydä vähän ennen laittamassa lämpiä. Ai saatana. Kauppa on palo. Ai se on pillisussia vähän kotiin huilailee. Vanha ei vaan jaksa. No kattokaas pojaa, kun mä oon tuolla Suomen Turussa. Olin katsomassa Amorphis-yhtyettä Turun Lokomossa. Apinakin voi olla bändissä. Kyllä kauppa käy. Aamujumppa vähän. Kello on 9.26. Olemme vielä tällä hetkellä Mynämäellä virkeänä pienen painikohtauksen vuoksi. Ja nyt me ruvetaan siirtymään pikkuhiljaa Poriin. Hyvää iltaa. Me täällä on Jokisessa 2 asti odoteltu, että me päästäis viettämään ratkiriemukasta illan keikkaa. Hetki aikaa pitää vielä odotella. Kello kaiketi on jotain 7:30 kohta. Odotellaan, että kuume nousee kunnolla ja sit lähdetään rokkaamaan. Tässä bändissä vaan yksi jätkä voi olla niin kovassa kunnossa, että pystyy lähteä nyt illan keikkaan niin huippukunnossa. Se on mä. No, millain meni keikkuli? Näköjään helvetin hyvin. Sali on tyhjentynyt melkein täysin jo. Move it. No niin, nyt on viinaa ja käy, älä sitä viinaa. Käy! Riko! Palatakseni tuon Mynämäkeen vielä, niin se oli Remixin aikoinaan 10. keikko. Sitten lähdetäänkin
suoraan Etelä-Suomeen. Eli käydään Oulussa katsomassa, millainen meininki siellä on. Oikki, se on muuten pohjoisessa. Hyvää aamua. Nyt lähdemme kohti Oulua. Morjesta! Terve, terve. Ollaan menossa vähän Ouluun tänään ihkuilemaan pariksi päivää. Kuten kuvasta näette, niin olen saapunut tunnin etuajassa teidän kanssanne tänne Oulun ihkuun. Ja koska kello on ollessa tällä hetkellä 17.06, joudumme vielä noin 54 minuuttia odottamaan ovien aukeamista. Kokeillaan. Hei, saisinko mä etupäälle virtaa ja laittaisiko joku töpseli seinään? Vaihtopaidat mukana, viinapullo, savukkeita, eikä sovi unohtaa hyvää mieltä, eikä miksaajalle likaa ja lisää poikia. Äskeisissä koosteissa te näitte artistin tarpeet. Minulla tarpeinani ovat tämä seksikäs huivi sekä kuulokkeet, jotka ovat jo pelipaikalla. Hyvää päivää. Huomenta rakkaat katselijat. Meidän vanhus kuuntelee tuolla eilistä keikkaa, katsokaa hänen omanlaista ilmettään. Kovasti hän vannottaa, että hän ei ole soittanut taaskaan ainuttakaan virhettä ja todistusaineisto osoittaa toisin. Terve. Tultiin vähän katselemaan, löytyykö mitään juttuja. Kallio! Onko puhdasta nyt? On hyvä. Rakkaat katselijat, me olemme juuri New Bombayssa saaneet päivän ravintoannoksen ruhoomme sullottua. Ei, mutta sehän on Mattikin löytynyt täältä. Morjesta. Mitä kuuluu? Tulin vieraisiin. Jaha. Vieraisiin pöytiin huutelemaan. No kiva kun kävit. Heippa. Terve! Tultiin vähän reenailemaan. Kaijaa, Koota ja Alo Helsinki. Miltä se Kristian tuntuu? Ei tiedä vielä. Oikein siinä ensimmäisessä iskussa. Pojilla on hieman tässä tällaisia haasteellisia kuvioita menossa, kuten huomaatte. Ai jaa, sä kuule mua! Janne, kerro vitsi kamera. Minkä takia, hyvät ystävät, tiedätte minkä takia kiinalainen menee polkupyörällä ilotaloon? Tietysti takia. Hän oli Teemu. Ylitä kimpparia voisi pikkusen laskea. Muuten tää homma alkaa olla ihan tässä.
seksikkäin alapäätaiteilija Teemu Ruokoski. Siellähän saatana sataa. Niin, mä en näe aikaa lyhänyt. Perkele. Hyvää iltaa. Tässä näette bändin lavavirmokkeet, joista osa pitää olla hyvinkin neutraaleja, lähes hanavesimäisiä tuotteita ja osa tarvitsee sitten olla hapollisia tuotteita, koska näitähän nyt bändi sitten juo lähinnä niin kuin näön vuoksi lavalla, mutta koska minä en ole tarjoilija, niin minä suoritan vain tällaisen vesipullojen viennin lavalle. Koska rumpalimme Juha Jokinen on hieman tuollainen lihaksikas mies, niin hän tarvitsee tällaista maustamatonta kivennäisvettä. Mä laitoin rekko. Sulla laukunkantajat ja kai. Me ollaan ystäviä hänen kanssaan. Te ette vissiin oo keskenään. Se on vähän niskajuttu. Se kostaa ystäviä. Niskaa koskaan. Joo. Sä hyppäsit sen tauran yli. Joo, siis kun Teemu mulle huusi. Mitä? Sä kun menit huutamaan, eikä kysynyt muuta. Mä oletin, että kaikki tiesi. Elikkä ne on sitten ne settilistat, jotka on... Joo, ihan hyvä, että siellä on. Oli hyvä. Yhden voi ainakin hyvätä hyvin. Se oli kuulostaa siellä No, se oli ihan ok. Täällä oli eilen vähän raumalaiset. Tulkaa vähän kattoo raumalaiset. Tuli tämmönen vitu hässäkötä liimailee tänne joka saatana paikka. Antipataa löytyi. Syntymäsaaga. Saaga. Oi Raumapoja ei saa olla noin julma. Sellaista oli Oulussa. Nyt olen tullut siihen tilanteeseen, että mennään käymään laivalla. Laivalla pojat viettivät 3 päivää putkeen. Sopis mullekin. Nyt sit lähdetään laivalle. Pojat tuli tänne Kokemäjelle minua noutamaan. Hyvää iltaa arvon katsojat. Meillä on Ruohoniemen Jyrikin ottanut keinosiementä ja takin käyttöön. Niin, tultiin Helsinkiin vähän ja tuntuu, että täällä on koko paketti ihan sekaisin, kun on vähän lehdet tippunut puusta maahan. Oi herran Jeesus auto. Kesällä haisee paska ja talvella, kun mennään talveen päin, niin lehdet. Moi. Paase tekounikki. Eli punikki. Kumpi eka 29 vai 30? Sama kylmyys täällä on, aika tän tulee. Hei rakkaat katsojat, tässä sitä odotellaan Baltic Winin hyttikäytävällä, että pääsemme ottamaan hanksien jälkilämmöt, eli jälkiliukkaat. Ei. Ei. Nyt. Opa, todella rasvainen hauis. Rollaattori hommi. Joo, varmaan ottaa sulle käyttöön. Nuottiöljyä.
kyllä lähtee. Hyvinhän toi sujuu toi kamera. Terveisiä äitille kotiin. Omia. Älä täpötä se hakametsä. Jukka Immonen, IFK-valmentaja. Tänään oli huono päivä. Onko huomenna parempi? No pakkohan se olla parempi huomenna, kun huomenna on huomenna ja tänään on tänään. Takaisin yläkertaan. Mitä puolta vetää omat puksimme kehiin? Noniin, oltiin vetää viimeinen setti ja kuolema ei tullut. En tiedä saatana, kyllä on semmosessa kunnossa ollut koko viimeinen Siis setti. mikä? Kyllä tää pelasti. Kiitos. Tämä illan keikka oli varsin raskas. Tämmöiselle sairaalle miehelle. Putkeen tämäkin meni. Ihmiset tykkäs. Tai niin ne ainakin väitti. Jos eksytte meidän keikoille, muistakaa rakkaat ihmiset juoda. Mitä enemmän te juotte, sen paremmalta minä näytän. Se olisi keikka ohi Teija. Vähän yö palaa ja sitten pieni poika saa mennä tuutilulla maahan. Mennään syömään. Aika paskana. No miksi tää puhelin on? Ehkä. Iltapalalle. Wow. Ollaan vähän siellä metsässä syömässä nyt aamupala, tai siis aamuyön tunneilla vietellään vähän hyvää. No hei vaan, vähän on herätty uuteen päivään taas ja se on mun ensimmäinen homma tehdään niinku vaikka väkisi. Aika hyvä. Tuolla. Kyllä reenaaminen on mukavaa. Meni keuhkoon meni. Ja kehittävää. Niin. Hilipati pippaa, sanoi entinen emäntä, kun näki itsensä alasti peilistä. Ennen vanhaa me arvostettiin semmoista, että kaikilla on omat huoneet, mutta me tultiin Krissen kanssa siihen tulokseen, että me välitetään toisistamme niin paljon, että me ollaan täällä. Me muutettiin yhteen. Vain elämä alkaa kohta. Ihanaa. Vain elämää! Anteeksi perjantai-päivä, toista päivää Baltic-viinillä. Ollaan tässä juuri Jyrtsän kanssa menossa kohti perää. Meillä on tällä kertaa yritetään keulassa, mikä on todella kaukana. Matka on pitkä. Jännittää.
kas kysyt niitä vitun väliaikaispiikkejä aina multa. Eikä mulla mitään sanottavaa sulla. Niin, tultiin vähän tänne Tallinnaa vähän kattelee mitä täällä löytyy. Ja... Kello on kuitenkin 9 ja meidän Jyrki on jo hereillä. Tadaa! Tässä on niinku tapahtunut tämmösiä pieniä lieviä muutoksia. Vähän tää on mennyt tää Tallinnassa oleminen, että tässä joutuu niinku tämmönen absoluutti niinku kaveri vaan niinku kavereitten yllytyksessä ottamaan tämmösiä ylijanotualla. Ehdottomasti reissu paras kohta. Hirveän kätevä tämmönen minisaksofoni aina täällä hytissä, niin on jotain tekemistä sitten, kun muuten on semmoista vähän pitkävetistä. Caramba! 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 No niin, arvoisat katsojat, meillä on täällä tänään Teuvo ja Niko loman viimeistä henkilöä. Hyvää iltaa. Minun nimeni on Teuvo. Olen muotisuunnittelija. Tässä on veljeni. Markulis, mä oon Niko Woman ja mä oon hänen puolisonsa. Elikkä Teuvo ja Niko tänään tavattelissa eetterissä kello 14.00. Me löysin sen sieltä jostakin. Mistä saadaan löysin jotain? Se on se. Viimeistä vielä. Viimeinen ilta. Lintula lähti väärään suuntaan. Täällä taas. Jännitti. Kauhean paljon jännittää. Pattelee. Wow! Ihan mieletön veto. Hyvät ystävät, Teemu Ruokoski! No, mulla on huonoa suomi, meillä on Ruotsi tullut. Mä olen käynyt uudessa pääturissa. Joo, det. Ja. Men du måste gilla barnen. Joo, mä olen komme. Ja, kom. Oi, se on saksa. Sillä lailla. Katsotaan vähän eilisiä saldoja, mitä sieltä tuo saatiin kameralle. No niin, katsotaan, mennäänkö kiinni. Aika pullee on. On. Teekö mitä? Niinku omistajansakin. Niin, isäntäkin. Niin. Pelaa paikkaas. Hei, miten kello on? Ei saatana. Mä lähden kattoo Suomen peitä. Upi. Mihin se nyt lähti? Kumpaa kameraa? Täällä. No, mutta päätetään täältä sitten tää. Kiitos seurasta.
Siis tää loppu jo. Ette se tajuu, kuin te ootte täällä vielä. Pankaa se YouTube kiinni, hölmöt!